Ilkka Tuomisto, olet tämän vuoden esikuvaehdokkaana. Mitä tämä ehdokkuus sinulle merkitsee? Kyllä se on erittäin suuri kunnianosoitus siitä, että ollaan urheilusaralla tehty paljon työtä ja se on se menestytty. Ja sen lisäksi sitten myös on pystynyt antaa itsestänsä positiivisen kuvan eteenpäin ja voi olla esikuvana muille sitten myös. Ei pelkästään välttämättä ihan täysin idolina, mutta omalla toiminnallaan voi antaa semmosia piirteitä, mitä voi muut ihmiset ottaa myös niin kuin huomioon joka päivässä elämässä. Minkälainen sinun mielestä on nimenomaan semmoinen hyvä esikuva nuorille? No kyllä se on positiivinen ja muita auttava ja toiset huomioon ottava. Että siinä on semmoiset aika keskeiset lähtökohdat siihen. Minkälainen esikuva sinä omasta mielestäsi olet urheilevalle suomalaiselle nuorisolle ja miksei ihan sille aikuisellekin väelle? No toivottavasti hyvä ja omalla asenteella ja iloisella asenteella pyrin myös viestittämään sitä, että asioita voidaan tehdä monella eri tavalla. Paitsi että itse olet nyt ehdokkaana, niin varmasti sinulla itselläsi on myös jonkinlainen esikuva. Kerro vähän, kuka on sinun esikuva? No joo, voisi melkein kyllä sanoa, että kyllähän se on Niemisen Jarkko, joka on kanssa esikuvana ehdolla, että siltä osin aika hauska sattuma kuitenkin. Minkä vuoksi juuri Jarkko on sinun esikuva? No kyllä se on se rauhallisuus ja positiivisuus ja mikä se niin kuin viestittää ja antaa olemukseltaan, mitä se antaa itsestä sellaisen kuvan. Että. Sinä saavutit Vancouverissa pronssia paralympialaisten sprinttimatkalla. Miten joko sinun silmissä siintää Sotsi 2014? No joo, kyllähän se siellä siintää kyllä kaukana, että sinne tehdään seuraavaksi, että siellä on seuraavan niin kuin pidemmän ajan tavoitteet siellä ja sitä ennen tässä on paljon kisoja, jotka yritetään hiihtää hyvin läpitte, mutta tosiaan 4 vuoden päästä tai 3,5 vuoden päästä siellä on sitten seuraava isompi etappi. Nyt voit vähän loppuun kehoa itseäsi. Minkälaisessa hiihtokunnossa olet juuri tällä hetkellä? No kyllä mä oon kohtuun hyvässä, että ei ihan parhaassa, mutta ihan nousukunnossa. Ilkka Tuomisto, oikein paljon kiitoksia ja mukavaa urheilukala-iltaa. Kiitoksia.